Watch guys, just heal this one. What? Welcome to Big Winter! This is serious! Hey there, Donald! Good morning! We've got a problem, Dookie! But don't tell anyone! Ooh. Queen Minnie? The queen. Daisy? No! It's top secret. Oh, good morning, ladies. What? Jutsaa kaikille ja tervetuloa seuraamaan osaa numero 3. Seuraavasta pelataan yhdessä Kingdom Hearts. Tässä on Andeliini ja Janie. Ja tällä kertaa me lähdemme tutkimaan asioita hieman pidemmälle kuin viimeksi. Nimittäin viimeksi rakennettiin lauttaa ja tänään olisi sitten tarkoitus saada lautta suurin piirtein valmiiksi ja lähteä pois täältä saarelta jonnekin etsimään. Disney-maailmoihin. Etsimään jotakin muuta, ilmeisestikin. Eli Disney maailmoihin. Otaksun. Äsken oli hieno video, missä vilahti noiden oppipoika. Ylärpätkästö, joka on fantasiassa. Hienot luudat. Siinä näkyy kyllä jo, sen mä huomasin kanssa, että siellä taustalla näkyy semmoinen kohta. Ja Minnin pää oli luonnottoman iso Akun ja Inekseni Hessun päähän verrattuna. Jees. Kyllä, mutta jees. Jatketaan. Joo, nyt päästään tähän kilpajuoksuun tosiaan tässä, että jossa kilpaa Rikun kanssa ja voittaja määrittää sen, että mikä tulee lautan nimeksi. Minkä annat nimeksi? If I win, I'm captain. And if you win, I get to share the Palpu with Kairi. Huh? Deal? The winner gets to share a Palpu with Kairi. Wait a minute. Okay, on my count. Nyt lähdetään juoksemaan. Mä tosiaan jo ehdotin lautan nimeksi Excaliburia ja Riku ehdotti High Windia. Joten näillä mennään ja voittaja saa jotain hienoa, hienoja elämyksiä luultavasti osakseen uskoisin. Tai jotain sinne päin ainakin. En tiedä. Nyt päästiin tuohon ja pelin kamerakulmat on kyllä hirveitä. Nippa nappa, mutta taidan voittaa. Tai sitten en. Kyllä voitin. Jep. Jep. En halunnut tehdä. Mietti pelottaa tehoksuuta. Juu, se oli aika semmonen, mutta vastataanko laivoja? Heittääkö siellä pullolle ja nimetä? En usko, koska se on pelkkä lautta, mutta tällä väliä. Jees, mutta nyt sitten voitettiin se, joten lähdetäänpä etsimään Kairi täältä käsimme. Aha. Hänellä on luultavasti jotain tärkeää tehtävää taas. Tässä hän nyt sanoo. Nyt etsitään ilmeisestikin tavaroita mukaan matkalle ja tarvitaan
Lokin muna. Kolme sientä. Kaksi kookospähkinää. Nam. Ja kolme kalaa. Nam. Juotavaa vettä. Ja juotavaa vettä. Ei merivettä. Ja sitten lähdetään etsimään niitä. Olisiko luolassa? Juu, pimeissä paikoissa löytyy sieniä. Täältä löytyykin sieniä. Yksi sieni. Sieni ei ole kasvi. Sieni ei ole myöskään eläin. Miettikääpä sitä. Sieni on sieni. Sitä löytyy. Ja sieni on elävä, vaikka se ei ole kuollutkaan. Mm-hmm. Disney-lapissa kyllä ei koskaan ikinä syö sieniä. Se olisikin aika kyseenalaista. Ei, tuollakin oli joku luola. Onko siellä mitään? Se vie tonne toiselle puolelle vaan muistaakseni, että siellä ei ollut mitään sen tärkeämpää. Ei sen kummempia. Mutta tuolla taisi olla jotain muuta. Boksissa. Ei, boksissa itsessään sitä ei voi avata, mutta se voi nostaa näin. Jaa. Kantaako se vie jonnekin? Juu, sen avulla pystyy muistaakseni hyppään tuonne ylös. Toisen luolaan. Tuonne luolaan. Joo. Joo. Näin. Mitä siellä? Siellä on arkku. Arkussa. Arkussa on tommonen joku tämmönen ikään kuin esine, jonka voi liittää tähän aseeseen. Ja tää on nimenomaan suojaus, tämmönen joku ketju sitten. Se nostaa hieman puolustustehoa. Et se tungetaan siihen, tai se tunkee sen itse siihen miekkaan. Niin, tai sitten se on semmonen ikään kuin, en nyt keksi suomenkielistä termiä, että aksessori, se on englanniksi. Jaa. No niin, sieltä löytyy yksi sieni, että lähdetäänpä etsimään sitten loppuja esineitä. Kaluja. Mennäkö saattaa Nemo vai Dorikala? Mitä? Nemo etsimässä Nemo tai Dorikalan. No en mä oo nähnyt sitä elokuvaa. Aijaa. Mut kaloja löytyy tosiaan merestä, juu. Pitääkö ne kalastaa vai saako ne vaan suoraan syliin? Eiköhän ne tosta saa, kun mennään etsimään. Siinä oli pikkukala. Pas tänne senkin pisu. Siinä oli pieni. Yksi niitä oli kolme taisi olla, ne löytyy täältä. Sitten, come on. Tämä oli Luigi. Sitten toinen kala ja tuolla. Seikkailee vielä yksi, noin. Siinä meille kaloja. Eikä kalat noin matalalla yleensä. No, nämä olivat. Ja Oho. Sitten. Juotavaa vettä. No se, tässä on lähdevettä. Mennään tänne. Ja sieltä se saadaan. Joo, mä luulen, että se pitää kerätä jokin pulloa tai johonkin. No, se ottaa sen automaattisesti tuonne pulloon tuossa ilmeisestikin. Tuolta saa olla tuolla se lokin muna, mitä olet tuolla. Ja pitääkö sieniä kerätä enemmän kuin se yksi? Joo, ne taisi olla kolme sientä. Se on aivan väärin muista, mutta sitten tuli se lokinmuna. Ja kookospähkinöitä saa sitten täältä. Kookospähkinöitä tässä mulla on. Diidi. On kaikki pähkinät. Suuret, pienet ja pääsikokoiset. Ne on kyllä samanlaisia kaikki. Oli Jazu. Hän oli... Tuommoisia vihreitä pitäisi saada sitten kaksi. Että sitä... Skaarin vankina. Joo. Niitä saa. Hakkaamalla tätä puuta. Mä en tajua, miten hakkaamalla puuta sieltä putoaa kookospähkinöitä ja... En tiedä. Toivoa sopii, ettei ne putoa pää. Parempi toivoa. Pudotkaapas nyt. Jos ei siitä, niin onko tätä toista puuta tästä. No. Oho. Kato, tuli vettä. Putosin itse. Hehe. Tulisiko tosta nyt? Eikö siellä parempi kantais kiivetä sinne puuhun ja hakea sieltä ylhäältä? Ei siellä ole. Siellä ei oo tota... Ja niitä pitää olla niitä vihreitä. Joo, koska noita ei voi kerätä noita harmaita jostain syystä. On kyllä ruskeita. No ruskeita joo. Ei se on niin tarkkaa kai. Tai ehkä se onkin. Ehkä sun pitää hakata niitä enemmän ja on lisää kookospähkinöitä tässä mulla on. Ongelma on se, että mulla on vain yksi kookospähkinä ja... Kookospähkinä ei entes onko. Lakkas tulemasta. Tässä puolessa. Pudotkaa nyt, ei mennä sieltä vihreitä. Itse asiassa leijonakuninkaassa mä tykkään eniten noista pikkusista laulusta, mitä siinä on pari just josta kookospähkinöitä. Ja sitten kun Timo laulaa sitä sikasika syömään nyt. Oi! Ahaa! Juttu. Joo. Tosin leijonakuninkaassa ei koskaan muutenkaan ollut suosikki, niin on tehällä väliä. Myy tiedä.
Ei sitten putoa sieltä. Kokeillaan näistä puista. Että jostain pitäisi vihreä kolos pitää löytyä. Herranjestas, yleensä ne löytyy samasta puusta molemmat, mutta nyt tulee pelkkää ruskeet. Hakkaa sitä. Koko ajanhan mä hakkaan sitä, mutta kun... Se ei mitään. Koko ajan tulee ruskeita kolos vähdellä, mutta ei vihreä vihreä. Mikä ihminen on niin? Kyllä kesti. Sitten. Oliko niitä tarpeeksi? Sitten, juu, niitä oli kaksi. Joo. Ja sitten pitäisi etsiä vielä... Sieni. Kaksi sientä. Ja mistäköhän me sienet löydämme? Onko ne jossain luolassa? Yleensä ne on luolissa. Tuolla ylhäällä on joku luola. Katsotaanpas. Tää vie tosiaan tänne toiselle puolelle tänne, missä tää tähti on. Tää on tämmönen vähän niinkä... Huijariluola. Semmonen. Mutta entäs tuon takana, jos hakkaat se kepakolla? Kepakolla? Missä, minkä takana? Tuolla on tuo juttu tuota seinää vasten, niin hakkasin kepillä. Hyväisyyksen taakse. Ei siellä olekaan mitään. Ei siellä ole mitään, eikä sitä voi hakata, mutta tuota... Olisiko tuossa on se... Tuolla alhaan näkyy olevan joku luola. Siellähän me haettiin se eka sieni. Ai jaa, se oli ensimmäinen luola. Mietin kyllä tämmöisten juurella, mutta tuota... No niin, tuossa olikin se kivi, joka siirrettiin. Tuossa on siinä. Siitä. Pikkupiirros. Sitten yksi se viimeisen sienen, mä muistankin, missä se no on. No niin, eli missä se on? Se on tuo toisella puolella. Sitten ylös. Vai onko se tuolla ylhäällä? Ei, se on täällä. Jaa. Jän. Ja tässä tulee yksi hyvin mielenkiintoinen kohta, mitä tää... Vakka tässä sanoo, kun sille puhuu, nimittäin. Tässä. Me and Titus, we are gonna do a little exploring today. You know, to the secret place at the base of that tree. There's gotta be something there, yeah? No, soittaa salaiseen luolaan ja tuota... Tää on itse asiassa ainoa kerta Final Fantasy-historian aikana, kun tän Tidus-niminen henkilö sanotaan ääneen. Jaa. Se on niissä peleissä, missä hän itse esiintyy, niin koska hänet voi nimetä ja niin ne pelit on ääninäyteltyjä, niin se nime ei voida koskaan sanoa. Ahaa. Joten... Ja nyt sä tiedät vaan, että tyyppi nimi on Tidus. Kyllä mä sen siis nimen tiedän, mutta on ainoa kerta, kun se esitetään ääneen, että se monet niinku väittää, että äänetäänkö se niinku Tidus vai Tidus. Ahaa. Tossa se äänetään se Tidus, joten tota... Sillä mennään. Ja tässä on viimeinen siihen. Come to see the door to this world. Huh? This world has been connected. Well, what are you talking about? Tied to the darkness. Soon to be completely eclipsed. Well, whoever you are, stop freaking me out like this. Huh? Well, where did you come from? You do not yet know what lies beyond the door. So you're from another world? There is so very much to learn. You understand so little. Oh yeah? Well, you'll see. I'm gonna get out and learn what's out there. A meaningless effort. One who knows nothing can understand nothing.
Olipas mielenkiintoinen kohtaus, vaikka itse sanonkin. Mä en kyllä ollenkaan älynyt, mutta... Sitä varmaan tässä vaiheessa peliä tarkoituskaan älytä. No se on hyvä. Uskoisin. Mutta, nythän meillä on kaikki. Päästä menneeseen. Mitä tarvitaan? Joten eiköhän viedä Kairille tästä nämäkin tavarat ja päästä asiassa eteenpäin. Tämä meni itse asiassa yllättävän mukavasti tämä kerta tästä näin, niin ettei tarvitse. Pitäri taas. Propsit sille, joka muistaa tuon kohtauksen. Eli minä. Niin. Mutta eiköhän me se Kairi täältä kohta löydetä. Eikö se siellä menneessä seisu? Siinähän tuo. Hän on tehnyt jonkun ketju. Mikä se on Levina? Joo, ketju se on Levina. Kivat sille. Ja saimme jälleen Hypotionin. Joku rohto. Kyllä. You know, Riku has changed. What do you mean? Well... You okay? Sora! Let's take the raft and go! Just the two of us! Huh? Just kidding! What's gotten into you? You're the one that's changed, Kairi. Maybe. You know, I was a little afraid at first. Now I'm ready. No matter where I go or what I see, I know I can always come back here. Right? Yeah, of course. That's good. Sora, don't ever change. Huh? I just can't wait. Once we set sail, it'll be great. What does this mean? It means we'll just have to trust the king. Gorge, I sure hope he's all right. Goranus, don't worry. We'll find the king and the steel. Thank you, both of you. This is, can you take care of them? Of course. You be careful now, both of you. And to chronicle your travels, he will accompany you. Over here! Cricket's the name. Jiminy Cricket at your service. We hope for your safe return. Please, help the king. You're coming too! Gorsh, Jiminy, your world disappeared too? It was terrible. We were scattered. And as far as I can see, I'm the only one who made it to this castle. Don't see? Oh, right.
I gotcha. You mean while we're in other worlds, we can't let on where we're from, huh? We gotta protect the world border. Order! Right, world border. Oh, I guess we'll need new duds when we get there, huh? Troll, I will grab your wedding!